Olen Tampereen yliopiston yhteiskuntatieteiden tiedekunnan työelämäprofessori Elli Aaltonen. Koulutukseltani olen yhteiskuntatieteiden tohtori ja dosentti. Tuon työelämäprofessuurin kautta yliopiston koulutukseen ja tutkimukseen kokemustani laajasta julkisen sektorin ja kansalaisjärjestöjen työstä niin Suomessa kuin ulkomailla. Työvuodet hyvinvoinnin piirissä ovat saaneet minut kysymään, miten voimme luoda sellaista hyvinvointia, joka tuo pitkän ajan kestävyyttä niin asiakkaille, työntekijöille kuin koko yhteiskunnalle. Kyse on tällöin sosiaalisesta kestävyydestä. Itse pidän käsitettä sosiaalisesta kestävyydestä hyvänä, kunhan osaamme sen määritellä riittävän arvopohjaisesti, mutta samalla tavoitehakuisesti. Hyvät kuulijat, mitä tarkoittaa sitten sosiaalinen kestävyys? Kestävä kehitys on alun perin YK:n maailmankomission eli niin sanotun Brundtlandin komission jo vuonna 1987 lausuma ajatus. Komission lausuman mukaan taloudellinen kehitys ei ole mahdollista ilman sosiaalista ja ekologista kehitystä. Kehitys on kestävää, kun se tyydyttää ihmisten nykyiset tarpeet vaarantamatta tulevien sukupolvien mahdollisuutta omien tarpeidensa tyydyttämiseen, todetaan tässä lausumassa. Kestävä kehitys liittyy siis ekologiseen, taloudelliseen ja sosiaaliseen ulottuvuuteen. Kestävyyteen on usein lisätty myös kulttuurinen ulottuvuus. Kulttuurisen kestävyyden avulla voidaan mahdollistaa kulttuurien säilyminen ja toisaalta niiden kehittyminen tuleville sukupolville. Taloudellinen kestävyys on tasapainoista kasvua ja sillä estetään toisaalta velkaantuminen, mutta toisaalta myös varantojen hävittäminen. Kestävällä pohjalla oleva talous helpottaa kohtaamaan tulevia uusia haasteita. Ekologisen kestävyyden painoarvo on kaiken aikaa korostunut. Nähdään, että ekologisuus on perusta, jolle kestävyys kaiken kaikkiaan rakentuu. Ympäristölliset uhat voivat nousta esteiksi taloudelliselle, sosiaaliselle ja kulttuuriselle kestävyydelle. Ekologinen kestävyys edellyttää, että ihmisen toiminta asettuu luonnon kantokyvyn rajoihin. Mitä on sosiaalisen kestävyyden erilaiset määritelmät? Sosiaalinen kestävyys on YK:n kestävän kehityksen raportissa määritetty yhdenvertaisuudeksi ja tasa-arvoksi yhteiskunnan jäsenten kesken. Hain kuitenkin tässä luennossa sosiaaliselle kestävyydelle vielä konkreettisempaa määritelmää. Mitä eri osatekijöitä sosiaaliseen kestävyyteen sisältyy? Mitä toimenpiteitä sosiaalisen kestävyyden vahvistamiseksi eniten tarvitaan? Ja mikä on sosiaalisen kestävyyden suhde muihin kestävyyden ulottuvuuksiin? Littig ja Kriesler kuvaavat sosiaalisen kestävyyden 3 asialla. Ensiksi, kaikilla ihmisillä on oikeus säälliseen elämään. Toiseksi, yhteiskunnallinen oikeudenmukaisuus toteutuu. Ja 3. ihmiset voivat osallistua yhteiskunnan päätöksentekoon. Kautto ja Metso puolestaan määrittävät sosiaalisen kestävyyden asiat, osittain edellä kuvatun YK:n lausuman ja osittain Littigin ja Krieslerin määritelmiä tukien. He kuvaavat sosiaalisen kestävyyden oikeudenmukaisuudeksi ja tasa-arvoksi, ihmisten mahdollisuuksiksi vaikuttaa omaan elämäänsä ja ihmisten yhteisöllisten identiteettien vahvistamiseksi. Vielä eräs määritelmä. Baines ja Morgan avaavat sosiaalisen kestävyyden käsitettä edellisiä määritelmiä moninaisemmin 7 konkreettiseksi asiaksi. Nämä ovat ihmisten perustarpeiden tyydyttäminen, vammaisuuden ja muun toimintakyvyn aiheuttamien esteiden poistaminen, sosiaalisen vastuullisuuden edistäminen, sosiaalisen pääoman ja koheesion kehittäminen, mahdollisuuksien tasapuolinen jakautuminen, kulttuuristen ja sosiaalisten eriarvoisuuksien hyväksyminen ja 7. osallistuminen yhteiskunnan päätöksentekoon.
YK:n kestävän kehityksen tavoitteet on konkretisoitu Agenda 2030 asiakirjassa. Siinä määritellään taloudellisen, ekologisen ja sosiaalisen kestävyyden 17 tavoitetta ja jopa 169 alatavoitetta. Monet näistä tavoitteista kohdistuvat suoraan tai välillisesti sosiaaliseen kestävyyteen. Tällaisia ovat esimerkiksi köyhyyden poistaminen, terveellinen elämä, tasa-arvoinen koulutus ja eriarvoisuuden poistaminen. Agenda 2030 on ollut myös Suomen kestävän kehityksen maaraportin perustana. Sosiaalisen kestävyyden toimenpiteiden osalta maaraportin sisältö on kuitenkin ollut melko ohut. Maaraportissa mainitaan kyllä työllisyys, mutta lähinnä talouden palauttajana. Koulutus ja osaaminen korostuvat kyllä sosiaalisen kestävyyden turvaajina, mutta esimerkiksi köyhyyden tai eriarvoisuuden poistamiseen liittyvät toimenpiteet ovat jääneet maaraportissa vähälle. Valtioneuvoston kanslia onkin tämän Suomen maaraportin pohjalta lähtenyt selvittämään Suomen kestävän kehityksen lisätoimenpiteitä. Mitä tarvitaan? Esiselvityksen monet lisätoimenpiteet koskevat sosiaalisen kestävyyden asioita. Tällaisina toimenpiteinä esiselvityksessä mainitaan yleiskattavan terveydenhuollon saavuttaminen, maailmanlaajuisten terveysriskien hallinta, laadukas varhaiskasvatus, naisiin ja lapsiin kohdistuvan syrjinnän ja väkivallan lopettaminen ja sosiaalisen ja poliittisen osallistumisen edistäminen. Tässä esiselvityksessä on nähty sosiaalisen kestävyyden erityisenä haasteena ylisukupolvisuus. Painoarvoa tulisi näin ollen antaa muun muassa eläkejärjestelmän kestävyydelle, eläkkeiden riittävyydelle, lasten olosuhteille, syntyvyydelle ja maahanmuuttopolitiikalle. Samoin tulisi arvioida erikseen koulutuksen ja terveydenhuollon vaikutukset muun muassa tulevaisuuden työvoimatarpeiden näkökulmasta sekä antaa erityistä painoa yhteiskunnalliselle luottamukselle ja sosiaaliselle koheesiolle. Valtioneuvoston kanslia julkisti helmikuussa tänä vuonna kestävän kehityksen kansallisraadin tulokset. Olen ollut tässä kansallisraadissa mukana. Raatilaiset toivat esille sosiaalisen kestävyyden vahvistettavia asioita ja toisaalta niitä asioita, joihin kannattaa tehdä niin sanotusti vahvoja hyökkäyksiä tilanteen parantamiseksi. Vahvistettavina asioina mainittiin tuloerot ja nuorten lukutaito, kotona asuvien yli 75-vuotiaiden tilanne ja nuorten aikuisten tyytyväisyys elämäänsä. Asiat, joissa raatilaisten mielessä kehitys on ollut viime aikoina huono ja siksi tarvitaan vahvoja hyökkäyksiä tilanteen parantamiseksi, ovat nuorten syrjintä ja yksinäisyys, psyykkinen kuormittuneisuus, pitkäaikaisesti toimeentulotukea saavat ja lähisuhteessa väkivaltaa kokeneet. Hyvät kuulijat, sosiaalinen kestävyys nojaa aina ihmisarvoon. Ihmisarvo ilmenee tasa-arvona ja se ilmenee oikeudenmukaisuutena. Kun sosiaalisen kestävyyden sisältöä määritellään sitten konkreettisina toimenpiteinä, sisällöksi tulevat useimmiten köyhyyden ja eriarvoisuuden vähentämiseen, ihmisten osallisuuteen ja vaikuttamiseen sekä ylisukupolvisuuden varmistamiseen liittyvät toimenpiteet. Mitä seurauksia näemme, jos sosiaalinen kestävyys estyy? Eriarvoisuus alkaa kärjistyä tuloeroissa, terveydessä ja syrjäytymisessä. Tyytyväisyyden kokemukset elämään ja koulutukseen horjuvat ja luottamus tulevaisuuteen vähenee. Jos ihmisten perusturvallisuus on huono ja peruspalvelujen sekä perusturvan taso on riittämätön, yhteiskunta ei ole sosiaalisesti kestävällä pohjalla. Sosiaalisessa kestävyydessä on kyse myös sosiaalisen, taloudellisen ja ekologisen ja jopa kulttuurisen kestävyyden toimenpiteiden yhteisvaikutuksesta. Esimerkiksi jos ilmastonmuutos todentuu, hyvinvoinnin edistäminen estyy, eikä kestävä talouskasvu ole silloin mahdollinen. Ihmisten ja yhteisöjen kestävä hyvinvointi on siksikin entistä riippuvaisempi ympäristöön ja talouteen liittyvistä toimenpiteistä. Hyvät kuulijat, kiitos teille.